Helsingin Alppilan Vesilinnanmäeltä kuuluu kilkettä ja kalketta, kuorma-autojen murinaa, kaivinkoneiden kolinaa. Mäelle on valmistumassa huvipuisto, jollaista ei ole ennen maassamme nähty. Vauhtihirviöitä, karuselleja, pelejä, ampumista, onnenpyöriä. Peilikabinetti naurumyrskyineen, terassikahvila monine herkkuineen ja loistavine näköaloineen. Sirkus, jossa erinomainen kansainvälinen ohjelma. Kuuluisa tanssiorkesteri Carmelo La Rea Espanjasta. Surmanajoa autolla ja moottoripyörällä yhtä aikaa. Linnanmäen huvipuisto Vesilinnanmäellä. Kun helsinkiläiset lähtevät kävelylle, on sen päämäärä tästä lähin Linnanmäki. Siellä on jokaiselle jotakin.